Nyt on aika astua mukavuusalueesi ulkopuolelle ja aloittaa matka kohti parempaa terveyttä ja hyvinvointia. Me uskomme vahvasti siihen, että panostamalla omaan hyvinvointiin voi jokainen parantaa elämänlaatua merkittävästi. Olipa sun tavoitteena sitten painonpudotus, energisempi arki tai pyöreämpi peppu, niin meiltä sä löydät varmasti sun tarpeisiin sopivan valmennuksen. Balanssivalmennuksessa tarjoamme monipuolisia verkkovalmennuksia sekä yksittäisiä treeniohjelmia, jotka on suunniteltu tukemaan juuri sinun matkaasi parempaan hyvinvointiin. Olitpa vasta aloittelemassa tai harjaantunut kuntoilija, meillä on jotain juuri sinulle. Käy siis tutustumassa meidän verkkosivuilla meidän palvelutarjontaan ja löydä itsellesi sieltä juuri se sopiva valmennus.